la törmä. Polis. Mafia 3, arvon katselijat. Ei tääkään ihan niinku, jos siis Mass Effect Andromedasta mä oon sanonut, että se on kaikki aikojen bugisin peli, mitä mä oon pelannut, niin kyllä tässäkin on näitä bugia kyllä ihan kiitettävällä tahdilla tullut. Sieltä se vaan lensi. Keep it friendly, buddy. You don't know how close he came. All units, pursuit is called off. Abandoned search and return to patrol. Abandoned search and return to patrol. Ne pauttuu. Eikö mä olisin... Meikäläinen yrittää kaasuttaa eteenpäin. Sitten niinku viime hetkellä tajuu, hei! Sä oot tolpas kiinni. No okei, onneksi me saatiin nyt se yksi D-droppi hoidettu. Huhhuh, on tää kyllä taas ollut semmonen työmaa tää peli ja tää pelikerta, että... Sinne meni 5 000. Et ei kyllä niinku... Ei tee... Voin sanoa, että tällä kertaa ei taas kyllä niinku tee mielipelta. Olkaa nyt hili... Hirvee pölinä! Herranjumala, niinku pysty ajattelemaan sitä. Niin, voin sanoa kyllä, että ei kyllä tee niin kuin tällä kertaa taas niin kuin yhtään mieli nauhoittaa yhtään enempää kuin 1,5 tuntia. Näitä vaan näyttää tulevan tämän pelin parissa näitä kertoja, että ei vaan niin kuin kulje. Okei, nyt ei pitää ihan tohon viereen ajaa, koska ne on vähän niin kuin tossa kadun puolella. Mä pääs sieltä. Sä oot siinä. Ei oo paas. That man's got a gun! Nice. Me täydellistä. Oh shit! Oh shit! Oppa nyt hiljaa. Sulla on kans siinä joku rahasäkki. You're gonna tell me what you know about Frankie Bernard. The boss is running things out of the Imperial Bath Hell Spa. He's keeping the politicians in line with dirty pictures he got stashed there. There's no help for this. From now on, my crew is your crew. Yeah, siitä 8. Siis mitä nää summat on? Siis mä niinku oikeesti luulin, että kun meillä niinku 50 tonnia pitää tehdä damakea. Et nää ois niinku oikeesti kunnon niinku rahamääriä, mitä okay. Näistä saa, mut silleen niinku ei. Minä vahdin tällaista niinku $900 tässä, mikä tietysti $900 varmasti oli aika iso raha. Iso raha tähän aikaan, se on rappu. Iso raha tähän aikaan, mut silleen niinku ihan niinku oikeesti. Mihin toi poliisit välit? Siis, joo. Mä en oo näistä poliiseistakin niin moneen kertaan sanonut, mutta on nää vähän niinku... Siis jos et sä osu niihin, niin se on ihan sama mitä sä teet. FPS 36. Tää helvetti. Kuka tää muuttaa jotain niinku... Mä rupeen epäättää muuttaa jotain muitakin asetuksia kuin pelkästään sen random heltin ja kyykkypintaus vaihtamisen. Niin tuntuu, että tää pyörii paljon huonommin kuin aikaisemmin. Missä se on? Tässä on tuo ylhäällä. Okay. No, katsotaan mitä... Sä olitkin siinä! Joo. Terve. Pääsinkö mä vielä? Todellakin mä pääsen tänne vielä. Tuppas sieltä nyt kurkkaamaan. Tuule. Vielä vähän. You're a fucking pin drop. This is... Tee kyllä osun. Täytyy sanoa, että ei oo ehkä ihan niin hyvä tatsi ollut tässä pistolilla ampumisessakaan. Se ei muutenkaan ollut hyvää tatsia, niin ei oo siinäkään ollut hyvä. You know you're done fucked up, don't you? I'm sorry! I'll do anything to make it right! Ha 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 ha!
siis ne roikutti jotain tyyppiä. Mä ammuin se tyyppi, joka roikutti ja sit... sit se kaveri vaan niinku tippui. Nice. Lincoln ei vaan niinku gameista tuppanut sieltä. Mä sit toi meni erittäin loistavasti. Okei, hoitaanko me täältä nyt kaikki? Kai me hoidetaan kaikki täältä. The hell? The hell? Time to die, prick. Hit him from the other side. Time to die, prick. Ei nyt. Etkuse. Tätä mä vähän pelkäsin, että mä menin nyt liian lähelle ton pistolin kanssa, koska sit... Mitä lähemmäksi ton kanssa menee, niin sitä vaikeampi tuntuu, että sillä on ose. Ja sit kun sä et sillä osu, niin sit sä oot ihan liris. Sit kun sä et osu, niin sit sä oot liirissä, niin se vähän menee tän kanssa. No. Oltiin sen verran sentään hereillä, että... Onkohan täällä nyt mitään muuta? Mä et haluun käydä sen ylhäällä. Siinä olisi lappu. I'm sorry about last night, just give me another chance. I know we can work it out. Olikohan se siltä tyypiltä, joka... Hei, siinä on joku... Album cover. Niin, olikohan se siltä tyypiltä, joka lensi täältä. Mä kohan tää rahaa. No, 875 taas. Jee. Jee, mikä summa. Mut joo, siis täytyyhän sanoa, että jos tää niinku kasvoanimoinnilta on tosi upea noissa cutscenessä, niin no, eihän tää niinku graafisesti muuten niinku, just kattoo tätä valaistusta täällä, niin tämähän niinku kusee täs ihan täysin. Siis sanotaanko, että se on niinku tosi epätasainen. Välillä tää mun mielestä näyttää ihan näpsäkältä tässä ihan niinku gameplayn aikana, mut sit just välillä on taas niinku tosi tosi ruman näköinen, ihan niinku suoraan sanottua ruman näköinen tää peli. Et niin. Et jokuhan ihan hyvin sanoi, että olisiko Mafia 3 toiminut paremmin elokuvana. Koska kyllähän se on fakta, että suurin osa tän pelin vahvuuksista on siellä niinku ei tän gameplay alueen. Tai niinku, niin. Mä ite tykkään tästä kombatista, siis niinku, just niinku ampumisesta, miten aseet tuntuu ja näin päin pois. Mutta jos ei sekään niinku anna jollekin pisteitä, niin eipä tässä niinku hirveesti positiivisia puolia. Just kaikki liikkuvuus ja tehtävärakenteet ja graafinen tyyli. Siellä olisi follow taas. Mä käyn hoitaa tän nyt. Mä en jaksa, että toivottavasti tästä riittää. Ei, mitä meitä mulla on muuta tekemästä? Blackmail stash. No kyllähän tää nyt on pakko olla iso. Se tulisi tos just ohi. No, se nyt menee. Siis meillä on niinku trespassing, mutta ette on niinku vihulaisi. Jaa. Ylös pitäis... Hei! You! Fuck off! Sä et nähnyt mitään. Jaa, so far so good. Sä oot ihan siviili. Pitäis päästä ylöspäin. Miten mä pääsen ylöspäin? Miten mä muuten pääsen ylöspäin? Siellä on joku pistänyt oman palkkansa pöntölle. Okei, täältä puolelta me ei ainakaan päästä ylöspäin, sen pakko lähteä niinku täältä. We ain't can, so fuck off. On kyllä FPS taas niin alhainen kuin voi olla. Siis mistä sinne Täh? Pitääkö sinne niinku... Tää? No niin. Sori pojat. No niin. Olipa vaikea löytää taas niinku reitti ylipäätänsä ylös. Itseasiassa tosi siistin näköinen paikka tää on. Nyt jos puhutaan taas graafisesti, niin tosi hienosti tehty tää mestä. Hienosti tehty mesta. Oliks tää rahaa mulla? Kiitos kun te jätätte näitä teidän setelitukkoja tänne. Siellä olisi muuten
varkas painting, joka vähän viittaa, että tänne tulee muuten pikkubossi. Huh? Joo, tänne muuten tulee pikkubossi, se on konfirmet jo nyt. Okei, te ootte siinä. Eikö mulla ei oo, mä oisin heittänyt molotovin. Mulla ois naatti kyllä. Onko mä... Ei, miksi väärä näppäin? Mun piti painaa Z:ää. En mä voi käyttää, mun on pakko koittaa pistoolilla. N-Y-T. Nice. Täydellistä. Joo, ei se on, se on siellä. Mitä se tapahtuu? Okei, siellä on vähän niinkun... Erilaiset sessiot menossa. Te niinku kuvaatte. Eikö niin aivan, kun ne kuvaa täällä niitä. Se on se kaksi miestä. Et sinä lähtsin... Siinä mitään väärää olis, mutta et soita kenellekään. Sä... Ootko se pahis? No ei niinku välitä mitään, vaikka tää niinku ammuskellaan. Ne on vaan ihan niinku viilipyttynen siinä. Okei, mitä tää löytyy? Ei, tää ei voi olla, siis... Siin... Oh, niin 25 tonni. Mä rupesin jo miettimään, että jos se oikeesti olisi. Jaa, siellä vedetään... Niin sanotusti kakkoseen. Kakkonen on ykkönen, näin se on... Näin se on nähtävä. Joo, no, olisin tietysti ehkä itse milloin nähnyt, että siinä olisi ollut joku... Back to the grind, boys. Fuck is long gone. Joku... Mistä sä... Sieltä! Okei... Okei, lähetäänpäs nyt liikkeelle. Mikä hakee sen paintingin nyt saman tien, ei tarvi sitten pikkupomon aikaa enää, tai sen jälkeen hake. Missä se nyt oli? Se on siinä. Tääkin on taas niinku tosi siistin näköisesti tehty tää toimisto. Mut joo, se riitti meille. You know you want it. Etenkin niinku voi vain niinku kuvitella, kun jengi on niinku... On tota, ääninäytellyt noita. On varmaan ollut ihan hauskaa puuhaa. Onko tähän muuten pelkkiä miehiä? Tuli muuten vaan mieleen. Mä tain yhtään naista nähdä. Pääsenkö mä muuten? Mä en tiedä minkä takia mä haluan tehdä tämän, mutta... Okei, sinne ei pääse. Mä ajattelin, että mä olisin voinut mennä silleen vaan. Silleen niinku, morjesta, mitä sä äijät? Äijät täällä oikein hikoilee. Joo, täällä ei kyllä taitaa olla muita kuin miehi. Niin sanotusti makkara bile. Siellä on muuten vihu. Tässä mä vaan niinku lähden juokse pois, koska siis munhan nyt ei tarvi tehdä tällä enää mitään. Tarvi tehdä enää mitään, niin me voidaan ihan huolella vaan lähteä menee. Joo, ihan siisti mesto. Ja toi tosiaan tullaan varmasti uudestaan pikkupolo. Puitteissa, eli tässä nyt itse asiassa ihan heti seuraavaksi, kunhan käydään vaan höpisemässä tuolla. Joten eiköhän me keritään ainakin tää pikkupomo. Pikkupomo tälle pelikerralle. Mutta tota, en tiedä, ei ehkä saada sitä itse luutnanttia sitten välttämättä. Menikö se silleen, että se on vaan niinku yksi tehtävä sen luutnantin kautta? Miten se meni? Mä en enää edes muista. Tosi nehän on yleensä vähän ehkä pidempiä. No, katsotaan. Katsotaan, mitä keritään ja mitä tehdä. Joo, mun ei tarvi sua seurata. Ihan hyvä vaan, että joo. Hyvä, että en lähtee seuraamaan sitä. Mutta mulla oli vähän sellainen kutina, että toi olisi oikeasti sellainen isompi rahamäärä, koska eikös me vähän niinku tavallaan unlockattu toi, kun me tehtiin muita juttuja. Niin tota, mä vähän mietin, että se voisi varmaan sitten isompi summa, ja niinhän se olikin. Hyvä minä, hyvä minä. Kerrankin. Siis jotain tein tällä kerralla oikein.
Pollock, you've really got poor Frankie in a bit of hot water over at the bathhouse. Sorry, shitty pun. Because of you, Tony D'Orazio is having a hard time controlling the city's politicos. So he's ordered Frankie to keep an eye on the Imperial. It's a third strike, you're dead situation. How do you think you'll handle old Frankie? That's all up to him. Hey, I could tag along, my camera's in the car and... You want to dig up more dirt for your rag, you do it on your own time. I ain't gonna drag your libelous ass all over town. I get it. I get it. Be seeing you. If you kill Bernard, be sure to let me know what happened, okay? Täytyy sanoa, että ton ääninäyttely nyt oli kyllä ehkä niinku heikolta vähän aikaa, mutta ei sinne justiinsa. Ei sinne justiinsa sano justiinan kautta. Pakkohan sen olla siellä. Katsotaan vaikka. Joo, eikö se ollut just tossa kohta? Tossa kohtaa se bad house. Kyllä mä tiedän jo tän pelin, että miten tää homma toimii. Ei ne tekis niinku tollasta uniikkia lokaatiota tähän, jos se käytettäis vaan niinku tollasena vapaaehtoisena, koska tottakai nyt ei varmaan ollut pakko välttämättä tehdä. Äläpä tuu päälle. Varmaan pakko tehdä, että... Niin sitten ainakin... No, niin siis sitä... Ootko nyt iloinen? Okei, sillä oli varmaan niinku etua ja oikeus, mutta kyllä se niinku näki, että mä tulin sen verran kovaa, niinku, että kyllä pitäisi väistää. Koska sehän on niinku liikenteessä se juttu, että siis, että kolari tapahtuu yleensä vaan silloin, jos kaksi ihmistä tekee arviointivirheen. Koska tota, jos joku pikkasen mokaa, niin yleensä jos toinen on siinä hereillä, niin se pystyy vielä niinku paikkaamaan sen tilanteen, että ei tapahdu mitään. Mutta tota, nyt oli kaksi sellaista kuskia, että kumpikaan ei tajunnut mistään mitään. Jaa, kyllähän se on tää bad house, ihan se oli täältä. Me tietää meidän reitti, mä en itse asiassa tiedä kantsisko meidän edes. Mä en niin varmaan kyllä kantsis mennä tästä niin kuin etuovesta, vaan sieltä takaa. Mut sieltä ei kyllä päässy. Siellä ei ollu ove. Jaa, ehkä me koitetaan. It's like he's trying to agitate. Nyt mä tiedän tämän reitti, mitä me haetaan. Joo, se on siellä sen toimistossa. Eli tota... Miten me päästään teidän ohi? Älä tuu sieltä. Jaa. Se meni ehkä hyvin. Mä en tiedä, tuliko se yksi tyyppi vielä tarkistaa, että se ehkä niinku löytää ton. Mä joudun ottaa sut kyllä pois. Saadaan siitä, mutta itse asiassa helttiä yksi ees. Joo, se on siellä. Totta. Mut huomaa. Mistä? Se onks ne niinku, siis koska siis tuolla, niissä katollahan on jengiä. Koska sieltähän tuli se tyyppi silloin viimeks. Ja tossa näkyy toi punainen piste. Mutta tota... Siis näkeekö se oikeesti jostain niinku... Jaa. Hey, miksi sä tulit sieltä? Looks like that cat turned pussy and run off. What the fuck? Keep looking down. Map combat. Joo. Come tussle with a motherfucker your own side. Pitäis saa se nopeasti. Tosi nopeasti. That black bitch is mine. Tässä vaihtaa asetta. Mä vähän pelottaa, että kuka tuolta nyt hyppää. Joo, tähän tulee kaikki. Mä oon tuolta nyt ei hyppää kukaan, niin mä oon ihan niinku fine. Okei, nyt vaan mennään, koska siis tämähän, niin nopeasti kun me vaan saadaan tää pois, niin sehän on siitä. So what? You gonna kill me now? Good idea.
Se on siinä. Se meni itse asiassa hyvin. Joo, mutta tää oli taas se, kun me tiedettiin toi reitti. Sehän niin kuin helpottaa tosi paljon. Joo. No me nyt ollaan varmaan tää purkele antamassa, jos me nyt se ase halutaan, niin... Eihän me nyt täältä hirveästi mitään järkevää saada, mutta... I'm downtown. Need some help securing it. Good deal. You're making the right call coming to me to secure both rockets. You won't be sorry. Tietysti periaatteessa me, kun me vähän niin kuin väkisin tietoutu, ei nyt väkisin, mutta ehkä vähän lepsusti annettiin Burkelle viime kerralla se, että se nyt saa jonkun uuden distriktin, niin... I'm of two minds when it comes to Lincoln's legacy. On the one hand, he was a brutal criminal who killed God knows how many people. A new breed of mobster, a prototype for criminals to come. Someone like that doesn't deserve the position history has afforded him. He should be forgotten, erased. But I also understand that Lincoln had a significant impact on the Italian mob in this city. He did what the Bureau wouldn't or couldn't do. He finished them. Oh, no kids for me. I'm more of an aunt. Yeah. Yeah. Kill Tony DiRazio. Se on niinku seuraava case. Joo. Se nyt ei ole kyllä niin, se ei ole niin straightforward. Joo. Ei me kyllä tulla. Niin. Niin kuin mä sanoin, niin tällä kertaa nyt ei taas ole ehkä se fiilis, että haluaisi niinku pelata yhtään enemmän niinku ylimääräistä heittomerkeissä. Niin tota, joo, ehkä me jätetään toi ensi kerralla, niin saadaan heti ensi kerran alkuun sellainen mukava niinku tehtäväksi. Joo, niin tota, joo, mä en pitkitä, nyt jää pikkasen alle puolentoista tunnin, mutta ei vaan mitään, me lopetetaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru 2 ja tässä oli tosiaan Mafia 3 jälleen kerran eteenpäin. Vähän ehkä taas sellainen ihkeempi pelikerta. Välillä meni ihan ok, joo, mutta ehkä sellainen yleismaku jäi taas vähän sellaiseksi, että vähän ehkä niinku turhautti enemmän kuin silleen, että olisi mennyt smoothisti. Mutta tota, ei se mitään. Päästiin taas askel eteenpäin, saatiin molemmat raketit itsellemme ja tosiaan ensi kerran alkuun heti sitten pistetään Tony DiRazio pakettiin ja sitten varmasti mennään viimeisen kapon kimppuun saman tien heti ensi kerralla. Ei tossa varmaan niin kauan mene tossa tehtävässä, niin tota, viimeisen kapon kimppuun ja sitten ruvetaan olemaan varmaan aika lailla endgameissa, luulisin ainakin näin. Mutta tota, ei sitä varmasti muuta. Meikäsen puolesta oikein loistavat jatkot kaikille. Me nähdään seuraavien videon parissa ja se meikäsen puolesta morjens!